No niin, oikein paljon tervetuloa taas uuden futisromantiikkaa-videon pariin. Tänään on tiistai, ja tänään muuten tällainen by the way, tulee kaksi videoa. Tämä tulee nyt tässä päivällä, ja sitten illalla tulee yksi pelipaita-arvosteluvideo, nimittäin eilen julkaistiin noita uusia MM-kisapaitoja, niin käydään niitä vähän läpi illalla, joten oo silloinkin hereillä, veikkaan, että joskus 8 aikaa, 8-9 aikaa tulee toinen video ulos tänään. Mutta mennään eka käymään viime viikon lopussa, mitä matseissa oikein tapahtui, tai mulla on taas muutama matsinosto, ja sitten käydään vähän siirtoja läpi. Pogban showhun me ei tänään mennä, siellä on noituutta ja kaikkea muuta, ja kiristystä ja vastaavaa, mennään siihen seuraavassa futisromantiikkaa videossa, kun saadaan vähän lisätietoa, mitä tuolla Pogban perheessä oikein tapahtuu, joten sitä ei tässä videossa valitettavasti saada. Sitten käydään nopeasti vähän Boltilla pyörähtämässä ja loppuu vähän katsotaan, että miten viikolla. Tämä nyt on viikkokierros tänään tiistaina, huomenna keskiviikkona ja torstaina pelataan nimittäin täydet kierrokset. Joten mennään asiaan. Viikonloput muutama nosto. Mä nostan yleensä aina, koitan nostaa Manua, mutta otetaan tämä Manu tämmöisenä ekstrana, kun niiden pelejä tarkemmin katselen aina. 0-1 Southamptonia vastaan, ei mikään mahtava esitys, mutta pitkästä aikaa, ensinnäkin 2 voittoa putkeen, viimeksi on back-to-back voitot pystytty ottaa helmikuussa, ja todella pitkästä aikaa nollapeli, joten ei ehkä väliä millä suorituksella se nollapeli tuli, mutta nyt se vihdoin pitkästä aikaa tuli. Nyt on 2 peliä ilman Maguirea, 2 voittoa, 2 peliä Varanella ja Martinezilla, 2 voittoa. McTominayn edelleen hupiukko, mä en ymmärrä miten se pystyy olemaan edelleen avauksessa, vaikka Casemiro on penkillä. En ymmärrä miksi Manu meni johtoon ja sen jälkeen lopetti pelaamisen kokonaan yli 1,5 tuntia. Odottivat vaan, että Southampton tulisi tasoihin, eikä se loppupeleissä kaukana ollutkaan. Mutta ei kai se nyt tälleen pari päivää jälkeenpäin, niin väliä on, millä tavalla se voitto tuli, mutta kunhan tuli 3 pistettä ja varsinkin nollapeli tekee hyö. Sitten meillä on totta kai Liverpool 9-0 voitto Bournemouthista, vaikka Bournemouth ei ehkä valioliigatasoinen jengi tällä kaudella tule olemaan, vaan heittopussi seuroille, niin 9-0 aina 9-0. Se on 4. kerta valioliigan historiassa, kun 9-0 päättyy peli. 9-5 Manu voitti Ipswichin 9-0. 2019 Leicester voitti Southamptonin 9-0. 2020 Manu voitti Southamptonin 9-0 ja nyt sitten Liverpool voittaa 9-0 Bournemouth. Ja käsittämätöntä siinä pelissä, että Salah oli 90 minuuttia kentällä. Ei maalin maalia, ei syötön syöttöä. Ja joukkue tekee 9. Toisaalta hyvä osoitus Liverpoolissa siitä, että muutkin niitä maaleja tekee. Firmino muun muassa 2 maalia ja 3 syöttöä siihen. Kaveri pisti vähän luita kurkkuun noille some-epäilijöille, kun nyt on viime aikana aika paljon ollut, että mitä helvettiä Liverpool ja nämä Firminoa tekee, niin nyt ainakin Firmino ilmoitti, että tekee hyvin paljon. City-peli, mä en vain, siis varmasti Pep Guardiola jalkapallo on niin kuin semmoiselle, joka ymmärtää jalkapallosta ja vähän sama kuin katsot nyrkkeilymatsia, siinä ei tapahdu mitään. Ja sitten tulee joku nyrkkeilyn ammattilainen sanoa, että oli niin kuin hienoin matsi ikinä koskaan. Niin mulla on vähän sama, kun mä kuitenkin katson viihteellisesti jalkapalloa hyvin pitkälti, niin mä en ymmärrä, miten peli, mikä päättyy 4-2 Cityn voittoon ja vielä 2-0, niin kuin 0-2 tilanteesta 4-2, niin voi olla noin saatanan tylsä peli. Sehän jestas, kun siinä ei tapahdu mitään. Mutta täydellistä pallon dominointiahan se Cityltä on, mutta se on vaan niin kuin kaverit makaa ja toiset syöttelee ja odottaa, että pääsee tarpeeksi lähelle. Sitä se oli Pep Guardiolalla. Barcelonassa sitä se oli Münchenissä. On se varmaan siis niin kuin jalkapalloa täydellisintään, mutta vitun tylsää se on. Eihän siinä mitään tapahdu.
Mutta Haalandille eka hattutemppu. Niitä on tulossa vielä lisää. Ainakin jos kaverit pistää tommosen sumpu alle, niin kyllä niitä paikkoja Haalandille saadaan pelattua aika paljon. Ja yksi ekstrana Arsenal jatkaa ainoana joukkueena täysillä pisteillä valioliigassa. 4 peliä, 4 voittoa. Mutta kyllä te otti sieltä alas. Seriassa ei nyt mitään ihmeistä. Perjantaina oli todella viihdyttävä Lazio-Inter-peli. Lauantaina Rooma, Juventus-Rooma 1-1. Jäi ehkä vähän piippuun se matsi, mutta oli siinäkin ihan hyviä juttuja. Bundesliigassa Bayern München pelasi 1-1 Borussia Mönchengladbachia pikkusta koneen yskähtelyä siellä. Monaco haastoi hyvin PSG:n, pelasi 1-1 lopussa vasta. Itse asiassa toisella puolikkaalla PSG tuli tasoa rankkarista. Ja se taisi olla kyllä PSG:n kotimatsi, eli PSG Monaco. Sitten kaksi muuta nostaa La Ligasta. Otetaan nyt kahden suurimman seuraa, ei ole tuota eilisen illa Valencia Atletico Madrid peliä, vaikka oli ihan hyvä matsi, mutta Rellu pelasi Espanjolia vastaan ja Barcelona sitten taas Valladolidia vastaan. Rellulle voitto tuli vähän niin hankaluuksien kautta. 88 minuutin Benzema taisi tehdä 2-1 ja sitten tuli vielä kolmas maali 3-1. Vähän vaikeaa, mutta pisteet kuitenkin kotiin sieltä Rellulle. Ei ehkä ollut niin tasapaksu, mutta Barcelona vaikutti ihan törkeen hyvältä Valladolidia vastaan. Pitää nyt kuitenkin muistaa, ettei mikään kärkijengi vastassa, mutta todella hyvä. Dembele aivan mieletön, Pedri Gavi keskikenttä aivan mieletön, Lewandowski pistää nyt, on tullut oikeasti voittaa tuonne, ei ole tulos jäähdyttelee tuonne Barcelonaan, vaan nyt on tulossa tekee tulosta. Fati hyvä, ja sitten Rafinha on kova. Joten Barcelona näytti viikonloppuna 4-0 tuloksella, niin se oli myrskyvaroitus muille, koska se oli niin tyylipuhdas peli. Se oli niin kuin tyylipuhdas 90 minuuttia. Mennään käymään Boltilla nopeasti, nimittäin eilen tuli liput myyntiin tonne HJK:n europeleihin, tai siis yleiseen myyntiin liput. Itse ostin jo edes perjantaina, koska oli etuosto-oikeus kausikortilla. Liput meni ihan törkeen nopeasti. Paljon jäi ihmisiä halukkaita ulkopuolelle. Sitä on valitettu hirvittävästi, että linnat oli liian alhaiset ja olisi pitänyt viedä Olympiastadionille ja vastaavaa. Mun mielestä tämä vastaus Aki Riihilahelta on ihan loistava. Että siitä sitten vaan ensi vuonna ostamaan kausikorttia. Mun mielestä kausikorttilaisilla pitää olla se etuosto-oikeus ja oikeus hommaa niitä lippuja, koska ei voi käydä niin, että ne, jotka siellä kaikissa peleissä, HJK, VPS, HJK, Haka-peleissä käy katsomassa matseja, niin ei sitten pääsisi noihin europeleihin, koska kaikki olisi tasavertaisesti kiireellä. Sitä en halua nähdä, että kohta tori.fissa on trokareita, eli myymässä kalliilla lippuja. Se on rumaa ja se on väärin kaikkea urheilua kohtaan. Ensi viikon torstaina pelaillaan Betistä vastaan täällä Boltilla, joten jos et sinne pääse, niin Viaplay näyttää. Sitten lähdetään siirtojen maailmaan, ja mihinkään me lähdettäisiin eka. Mennään Manchesteriin eka, koska siellä on nyt ehkä eniten tapahtunut. Antoni tosiaan 100 miljoonaa. Hyvä osoitus siitä, miten amatööri-ihmiset hoitaa jalkapalloseuraa. Haluan tätä avata sen verran, että Bayern München siirti tällä kaudella 2 pelaajaa itselleen ajan. He hommas Masaruin ilmaisella siirrolla Ajaxista, oikealta puolustaja, sekä Ryan Gravenberchin Ajaxista 18,5 miljoonaa. 2 todella kovaa pelaajaa 2 tonttiin, mihin Bayern Münchenillä on puutetta. Ja käyttivät 2 pelaajaa 18,5 miljoonaa. He hommasivat nämä molemmat kesäkuun alussa.
olivat valmistelleet siirrot jo, varsinkin Gravenbergin siirrot, jo ennen kesäkuuta, ennen kuin siirtoikkuna aukesi, ja kun siirtoikkuna aukesi, he hoitivat homman maaliin. Hypätään Manchesteriin. Miten asiat hoidetaan siellä? Manchester United otti lähteitteni mukaan, eli useat Manu-lähteet, niin 14. kesäkuuta yhteyttä Ajaxiin kahdesta pelaajasta, Antonista sekä Martinezista. 14. kesäkuuta. Siitä kuukauden päästä Manu ostaa Martinezin 55 miljoonalla. Joten tuossa showssa kesti kuukausi saada se maaliin ja melkoisen kovalla hinnalla. Toki tykkään Martinezista ja Ten Hagkin hänet halusi, mutta 55 tai vähän reipas 55 plus bonarit, niin kuulostaa kovat hinnat kuitenkin topparille, joka on pelannut vain tuolla Hollannin liigassa. Sitten 14. kesäkuuta otettiin yhteyttä myös Antoniin. Nytten muutama päivä ennen siirtoikkunan umpeutumista Antoni saadaan maaliin. Pelaaja, joka on helmikuussa sanonut seuralleen, että haluaa lähteä. Pelaaja, joka on kesäkuussa ilmoittanut seuralle, että haluaa lähteä. Pelaaja, joka on viimeiseen kahteen viikkoon käynyt treeneissä eikä peleissä, vaan ilmoittanut seuraajalle, että haluaa lähteä. Niin vittu, Manu maksaa siitä 100 miljoonaa. Niin tämä kertoo kaiken siitä, miten amatööri-ihmiset pyörittävät jalkapalloseuraa. Ja älkää taas ymmärtäkö väärin, Antoni, todella kiva saada hänet Manuun. Ei mitään Antonia vastaan, ei mitään vastaavaa. Tai no, vähän mä en tykkää ehkä tommoista tyylistä, että lopetetaan reeneissä käynti ja peleissä käynti sen takia, että halutaan pois seurasta, kun sopparin on kuitenkin itse kirjoittanut, mutta pointtina kuitenkin, ja hän ei niin kuin ennäs pakottanut sitä siirtoa sillä, että hän lähtisi ilmaisella tai hänet pitäisi maksaa ulos YMS, vaan hän hommas vittu seuralle 100 miljoonaa rahaa. Mutta Manun siirto toiminta on niin naurettavaa paskaa, ja siitä se on ollut viimeisen 10 vuotta. Ja sitten jos mietitään, että miksi Manu kannattajat ei tykkää seuraomistajista, niin tässä on iso syy. Mutta Manusta muuta, Dubravka, sitten tulee taas yksi fiksu ostos. Dubravka Newcastleista kakkosmaalivahdiksi Manulle. Miksi tämä siirto on hyvä? On se, että no ensinnäkin hän on ihan fine maalivahti. Ei mikään valioliigan ykkönen, mutta he's fine. On todistanut, että pärjää valioliigassa ja vastaavaa. Hän tulee kakkoseksi. Laina ja 5 miljoonan osto-optio, eli todella halpa. Näin niin kuin ostopuolesta, palkoista en tiedä. Sen takia se on hyvä, koska Dean Henderson lähti lainalle. De Gea jatkaa ykkösenä. De Gealla tämä vuosi sopparia jäljellä, ja sen jälkeen hänellä on yhden vuoden optio pistää De Gealle vielä. En tiedä, käytetäänkö sitä. Jos se käytetään, niin mä veikkaan, että Dean Henderson myydään siinä kohtaa, ja ensi kaudella ruvetaan etsimään uutta ykkösmaalivahtia ympäri Eurooppaa. Jos sitä ei käyttä, niin mä uskon, että Dean Henderson tulee Manuun ykköseksi ja Dubravka jatkaa kakkosena. Joten Dubravka on vain siinä alapuolella korvaava maalivahti, jos tapahtuu ja paska osuu tuulettimeen ja kaikki menee päin helvettiä, niin siellä on ainakin semmoinen maalivahti. Tom Heatonilla ei ihan valioliigatasolla kyllä riitä maalivahiksi, mutta Dubravka on sen todistanut, että hänellä vielä riittää. Ja se on fiksu hankinta Manulta. Sitten Hannibal Mabry lähtee Birminghamiin lainalle. Erittäin mielenkiintoinen kaveri. Aion rupea katsoa Birminghamin pelejä taas. Tahi Chongia sinne kanssa huhuiltu lainalle. Toivottavasti myisivät paskan pois. Mutta se Manusta. Tämmöstä tällä. Eihän hei! Van de Beekillä häät tuolla Lontoossa. Sen takia nyt on uutisoitu, että De Jong ja Memphis Depay on Lontoossa vierailla. Kyse ei ole mistään Chelsea-tapaamisista tai mistään muustakaan, vaan kyse on Van de Beekin häistä. Ja sinnehän on myös Ten Hag ilmeisesti kutsuttu, joten mun mielestä tämä pätkä on täydellinen tästä tilanteesta.
kun De Jong tapaa Ten Hagin tuolla häissä. You know, she said to be wearing a white chiffon scarf to help me spot her. So, oh, for fuck's sake. David? Huh? Yeah, hiya. Susan. Yeah. Mitäs muita? Renan Lodi Atleticosta Nottingham Forestiin. Nottingham Forestin 18 hankinta tälle kesälle. Nottingham Forestissa ei enää yhtäkään pelaaja, joka heidät nosti viime kaudella Valioliigaa. Tätä on nähty aikaisemminkin Fulham pari vuotta takaperin, niin osti oikeastaan koko avauksen uusiksi. Ja lähtö tuli silloinkin, niin saa nyt nähdä, miten Nottingham Forest pärjää. Mutta kyllä tämä on niinku aikamoinen hauiksen näyttö kyllä Valioliigan talousmahdista, että pystyy Nottingham Forest hommaan Renan Lodin joukkueeseensa. Että kyllä tämä sarja vaan vetää jollain tietyllä kierrolla tavalla puoleensa. Hudson-Odoi, todella mielenkiintoinen tapaus Chelseastä Leverkusenin lainalle, ja nyt saadaan sitten mielenkiintoinen kaveri Leverkuseniinkin. Erittäin jees. Noita on nuoria brittipelaajia käynyt tuolla Saksassa paljonkin, ja aika moni on siellä aika hyvin onnistunut, ja en näe mitään syytä, miksi Hudson-Odoi ei siellä voi onnistua, ja nyt on vauhtia vaaraisia tilanteita luvassa. Kannattaa ottaa, itse otan ainakin taas Leverkusenin taas tarkempaan syyniin, kun sinne tuommoinen taikuri menee. En nyt puhu semmoista taikurista, ei kun se olikin noita, mistä se Pogba puhuu. Fabian Ruiz Napolin joukkueesta lähtee PSG:hen. Se on varma PSG:n keskikenttää vaan lisää leveyttä. Se on kyllä leveä. Toisaalta sieltä Ander Herrera lähti juuri. Atletico Bilbao on lainalle. Se on kans todella jees siirto. Saa Herrerakin vähän peliä ja pääsee kasvattajaseuraansa takaisin. Cavani Manussa pari viime kautta ja nyt Valenciaan. Ja eilen kun katsoi Valenciaa ja Atletico Madridin peliä, niin voi sopii aika kivasti tuonne Valenciaan nippuun. Nimittäin sen verran paljon tuli keskityspalloja maalle. Siellä ei ehkä ollut nyt semmoista kaveria, joka pistäisi palloa maaliin, mutta Cavani sen verran kokenut veijari kuitenkin tuolla maaliedustalla, että voi istua aika kivasti Valencian kokoonpanoon. Käydään vielä Ronaldo-setti läpi. Nyt on ilmeisesti löytynyt mahdollinen joukkue, mikä olisi Napoli. Ja sitä ei kuitenkaan manumedioissa ihan hirveän todennäköisenä pidetä, mutta se on ainakin mahdollinen. Sieltä ei ole näytetty ainakaan punaista valoa Ronaldo-siirrolle. Manu-fanit vähän toivoo, että jos Ronaldo sinne siirtyisi vaikka lainalla, niin sieltä siirrettäisiin Victor Osimhen Manuun lainalla kaudeksi, mutta siinä on aika paljon kaikkea, mutta tässä yleensä viimeisillä päivillä, torstaina tosiaan siirtoikkuna umpeutuu, niin viimeisenä päivinä yleensä sattuu ja tapahtuu aika isoakin siirtoja. Toi voisi ehkä toimii, toi Napoli. Se, että jos sieltä jotain Manuet tulee, koska jonkun lähtee mukaan Ronaldo siirtyisi Manuun ja Manu maksaisi iso osan Ronaldon palkasta, niin siinäkään ei vittu ole mitään järjen hiventäkään. Toisaalta se olisi taas Manun siirtopolitiikkaa, missä ei ole minkäännäköistä logiikkaa tai järkeä mihinkään suuntaan. Mutta jos Osimhen sieltä toiseen suuntaan siirtyisi, vaikka ihan kokonaisella siirrolla Ronaldo sinne ja Osimhen tänne ja vähän rahaa siihen väliin, niin kyllä ottaisin Victor Osimhenin testiin ainakin tuonne Manu kärkeen. Mutta saa nähdä. Mä en jotenkin jaksa uskoa, mutta mä en oikein tiedä, mikä on nyt Ronaldon setti. Mä en Liverpool-pelissä Ronaldon minuut peliajasta ollut huolissani. Mun mielestä hänet otettiin sisään ja ei mä ollut siinä muuten sanonut mitään aikaiseksi. Southampton pelissä ehti olla kentään noin 10 minuuttia. Oli tosi huono. Todella, todella huono oli siinä Southampton pelissä. Mutta sekin oli toisaalta vaan 10 minuuttinen, mutta jotain on tehtävä vielä Manulla ja Ronaldolla tässä muutaman päivän sisällä. Tänään tosiaan tiistaina pelataan Valioliigassa aika paljonkin. Siellä on Crystal Palace, Brentford, Fulham, Brighton, Southampton, Chelsea, Leeds,
Everton, mikä voi olla ehkä jopa kierroksen mielenkiintoisin matsi. Siellä on Seriassa Sassuolo AC Milan, Rooma Monza, mikä voi olla aika hyvä peli. Inter pelaa sarjanousia Cremonese vastaan, mutta totta kai Monzakin on sarjanousia. Huomenna sitten taas, huomenna itse asiassa live-seurantaa kello... Katsotaan, ottaisiko me huomenna kahuutti siihen alkuun. Jos otetaan kahuutti, niin aloitetaan 9 jälkeen, mutta 22.00. Itse asiassa mä menen huomenna tonne HIFKin, HIFK-Inter-peliin. Alkaa 18.30. En mä sitten ihan 9 vielä ole himassa. Okei, no mut kuitenkin, live-seurantaa tulee Liverpool-Newcastle-pelistä huomenna. Kello 10 alkaa peli. Siellä on myös West Ham, Tottenham, Lontoon derbyä, City, Nottingham, Bournemouth, Wolves ja Arsenal, Aston Villa. Ja onko siellä mitään, ei mitään spesiaalia tuolla kyllä seriaan puolella, mitään herkkupalaa kuitenkaan. Tämän pituinen jakso oli tällä kertaa. Seuraavalla kerralla puhutaan vähän Pogbasta ja Barcelonasta. Se on seuraavassa setissä. Jos ei nyt mitään ihan maagisia isoja siirtoja tuu, mutta toisaalta ne mahtuu kyllä sitten siihenkin jaksoon. Mutta silloin puhutaan vähän Barcelonasta. Ja mä veikkaan, että siihen mennessä Barcelona, kun seuraava jakso tulee varmaan torstaina, mä veikkaan, että Barcelona on jotain myyntejäkin tehnyt tässä hirveällä kiireellä, koska sieltä on kavereita pitäisi saada vähän ulospäin jengistä. Umtiti lähti Lezzeen, mutta taisi palkat jäädä kuitenkin Barcelonalle maksettavassa Umtitistakin, joten ei sekään tainnut ihan hirveästi tilannetta auttaa. Mutta hei, tänään toinen video vielä illalla 8-9 aikaan, missä vähän katsotaan MM-kisapaitoja. Ja siihen asti moro. Pistä kanava seuraukseen, jos tykkäsit videosta. Tai vaikka et tykännyt, ei sun tarvitse tykätä. Pistä seuraukseen vaan.